Lähti. Moikka! Mä oon Johanna Wahlbeck ja mulla on yritys Johanna Wahlbeck Oy. Mä osakeyhtiöin itseni tuossa pari vuotta sitten ja hyppäsin kokoaikaiseksi yrittäjäksi viime vuonna. Ja yrittäjänähän verkostoituminen on hirveän tärkeää. Ja sitten kun on yksin yrittäjä, niin välttämättä semmoisia ammattimaisia verkostoja ei omasta takaa löydy. Ja New Go Helsinki on siinä esimerkiksi mua auttanut. Ja se on ihanaa, että tänne voi kuka tahansa tulla esimerkiksi ideoimaan. Mä olin tänään Idea-työpajassa ja mun yrityksen toimialahan on aika moninainen. Mä oon siis taideterapeutti, sitten mä oon työnohjaaja ja mä oon myös taidefilosofi, eli mulla on tämmöistä teoreettistakin taidetaustaa. Ja yksi mun erikoisuus on se, että mä voin soveltaa kuvataidemenetelmiä ei ainoastaan taideterapiassa, vaan myös esimerkiksi mun työnohjauksissa. Ja tässä työpajassa, missä mä tänään olin, tämä Ideapaja, niin siellä mietittiin, että miten mä rupeisin videoiden kautta lähestymään teitä, ihmisiä siellä toisella puolella, ja laittaisin tavallaan itseäni enemmän esille, että mulla on nyt aika paljon materiaalia mun nettisivuilla, oivallamme.fi, ja sitten mun Facebook-sivulla esimerkiksi Johanna Wahlbeck Oyn sivulla, mikä ammattilaisten mielestä kertoo aika paljon siitä, että mä oon asiantuntija, mutta mä voisin olla enemmän itse esillä, ja video olisi siihen nyt tosi hyvä väline. Niin tässä Ideapajassa, kun sitten ideoitiin tähän videointiin liittyen, niin siellä tuli muun muassa ihan tarkkoja ajatuksia siitä, että millainen aika, kuinka pitkä se video voisi olla, ja ehkä paras olisi sitten joku 30-60 sekuntia, että tämäkin on ehkä varmaan pidempi. Joidenkin mielestä saisi olla 3-5 minuuttia, että ehkä siihen tämä vielä sitten menee. Ja sitten tuli semmoisia, että siellä voisi jopa olla jotain sketsejä. Ja sitten mä esimerkiksi jäin miettimään, että no huumoria kyllä löytyy ja kyllä mä silloin tällöin nauratan myös asiakkaita, mutta kuitenkin ne asiat, joiden kanssa mä työskentelen, on aika vakavia. Ja mä en halua, että tulisi semmoista kuvaa, että mä en osaa olla vakava. Mutta se on vähän hankala miettiä, että mikä se tasapaino sitten olisi. Mutta siinä tultiin nyt siihen tulokseen, että mä todennäköisesti aion kuvata nyt itsestäni lähiaikoina videoita, millaista mun yrittäjän arki on, ja vaikka sieltä työhuoneelta vähän kertoa ja näyttää, että mitä maalausvälineitä ja mitä hauskoja pikkuhahmoja siellä on, mitä voi hiekkalaatikolle asettella, jos tehdään hiekkaterapiaa esimerkiksi, tai kuvata itseäni autossa matkalla asiakkaan tiloihin vetämään työnohjausryhmää ja tämmöisiä. Että pysykää sitten linjoilla, jos haluatte vaikka katsoa noita, ja mielellään mä otan kommentteja myös, että miten se lähtee käyntiin, kun sitä lähden tekemään. Ja tämä Idea-työpaja oli siis tosi hyödyllinen, ja mitä mä toivoisin ehkä jatkossa on se, että olisi enemmän vielä näitä ideatyöpajoja ja jollain semmoisilla otsikoilla. Esimerkiksi nyt tänään tällä kertaa tulet puhumaan markkinoinnista, ja meillä oli paljon tuossa ideoita myös siitä, miten New Go Helsinki voi kehittää tätä ihmisten verkostoitumista myös ideoiden kautta ja ideoinnin kautta. Ja mä luulen, että siinä, nyt mä unohdin sen Facebook-ryhmän nimen. Kokeilee kohtaa. Siinä Kokeilee kohtaa Facebook-ryhmässä, niin siellä voi esimerkiksi olla hyvä semmoinen tapa ja paikka verkostoitua ja sitä kautta saada sitten tietää näistä uusista ideatyöpaja-ajoista. Mutta että en mä tiedä, voisiko sitä nimeä vaikka miettiä, kun se Kokeilee kohtaa ei meinaa jäädä esimerkiksi mun muistiin niin kuin ollenkaan. Mutta mun mielestä on joka tapauksessa kaikki tämmöinen toiminta, missä ihmiset saa tavata toisiaan ja vaihtaa ajatuksia esimerkiksi just yrittäjyyteen liittyen on tosi arvokkaita, ja mä oon tosi kiitollinen. Mä oon ollut tosi monessa tilaisuudessa täällä jo ja tuun jatkossakin. Kiitos Johanna.